No niin, perjantai-illan huumaa. Friday Night Fever. This is my visit to a butterfly lady. Eli tälle perhosmiimille on nyt taas vähän viemässä uusia perhosia, koska mä oon selvittänyt, että näistä saa itse asiassa aika hyviä palkintoja. We are actually very good prizes from delivering these. As you can see, I have three in my inventory. Eli tosiaan kolme on nyt mukana ja katsotaan, haluaisiko se just nämä. No tietenkin se haluaa, koska mä oon etukäteen tän kattonut kemejä pukkaa, mutta laitetaan kaikki kehiin. Okei, okay, I got the reward. Eli tuli tällainen hieno naamio. Eli itse asiassa tässä on aika huippupalkintoja, kun vie noita harvinaisempia perhosia, niin nyt se haluaa jo aika kalliita. Niin näistä saa sitten jopa semmoset hienot siivet ja semmoisen hienon familiaarin, eli tämmösen eläimen. Tosi hienot violetit siivet. Mutta tuohan toi maskikin nyt jonkunlainen palkinto, vaikka se ehkä tohon mun settiin. It doesn't look good, because it takes off my great mask. As you can see, I have many different masks. The purple one, and I have this one, this is from the pet girls. Here, and I have of course this golden one and this legendary red. I'm going to get a red laser sword because it fits this mask. Eli tosiaan punaisen lasermiekan sit hommaan, kun se sopii tän visorin kanssa sitten hyvin. Tää on vähän niinku taisteluplanetta Galaktikassa, jos ootte kattonut nää Sylonit. This is like a Ceylon light from Battlestar Galactica, by your command. Or the light from the kit, the car of a Knight Rider. Eli Ritari SN ihmeautokitin punainen valo vähän vastaava. Sen takia mä hommasin tämän Crimson visiirin, kun se muistuttaa siitä, että on niin pieni tää oletus tässä mun robottiasussa. Ja tosiaan hommasin nää siivet. Mitkäs nämä oli? Ei ollut Gorbachev-siivet, vaan oli Gormathav, Things of Gormathav, koska mä tarvin valkoiset siivet, jotka sopii tähän settiin. I needed white wings for this set. These are actually white and purple, but it doesn't matter. The purple is quite good, especially if I use this visor and I get a purple laser sword later, so the purple will be a fine addition. Okei. Okay. Nyt lisätään toi sitten varastoon vaan noin, ei noin pitää setissä noita perhosleidin laseja sitten. Eipä tässä nyt sitten varmaan tämä enempää, että tällä kertaa oltiin täällä Pixel Stationissa vaan viettämässä perjantai-iltaa, kun sain noin tosiaan Uncommon perhoset sit vietyä. Että eipä tässä muuta. Hyvää illan jatkoa vaan kaikille.